Niin, nyt tehdään sitten jamppalempeen keittoa. Mistä mä saisin kattilan? Tästä. Taada. Sitten meillä on täällä pottujuttuja. Pirkan perunakeittojuureksia. Aha, nyt tää meni päälle tää hella. Nice. Mitään ei tarvitse tehdä, niin hellakin käynnistyy. Lyödään pottuset ja muut tänne kattilaan tällä lailla ja vittu mitä helvettiä. Noin. Ja sitten vielä toinen pussi. Ja perkele riittää. Aha, mun kattila loppuu kesken. Nice. Jatkoa seuraa. Sitten vähän maggerspyytä. Sliceataan tästä näppärästi tällä lailla. Vittu mun tää veitsi, otetaan parempi. Koska koolla on väliä. Sliceataan tälleen kivasti tämä kuori tästä vithuun. Miksi se ei nyt mene? Kohta on sormet auki. Menee nyt vittu, no niin. Sitten kuoritaan tämä näin tällä lailla hienosti. No, ei meinaa lähteä nätisti. Sitten toiselle sama. Onko mulla tylsä veitsi? Niin ja sitten jatkuu. Kuoritaan lisää näitä makkaroita. Näitä tulee 4 kappaletta tähän isoon keittoon. Niin minä tässä jo valmistelin näitä poistoja. Nyt on makkarat kuorittu ja sitten ne pitäisi sillä lailla nätisti laittaa paloiksi. Nyt veitsi uppoakin jo vähän paremmin. Ai niin, minä tarvitsen ison lautasen, että jättästur-lautanen, että laitetaan se tuohon. Makkaranpalaiset sitten siihen laitettua. Makkarathan lisätään vasta ihan loppuvaiheessa. Loppuvaiheessa tuohon keittoon. Niitä ei sillä lailla tarvitse erikseen kypsentää. Taada. Sillä lailla No niin, nyt on makkarat paloiteltu ja sitten laitetaan kattila liedelle ja levy päälle. No, se ei nyt halua käynnistyä. No niin. Menepä päälle. Noin. Nyt on levy päällä. Sitten riemutaan vähän ja otetaan täältä hanasta vettä. Ja kaadetaan kattilaan myös vettä. Vesi on hyvää. Mä laitan semmosen reippaan litran vettä, niin sitten on sitä lientäkin kivasti sitten mitä syödä. Tärkein meinas unohtua, että tänne lisätään sitten tällaisia liemikuutioita. Ihan oman maun mukaan voi laittaa. Mulla on nyt 1 kappale liemikuutiota, jos mä saan tän kuorittua. Noin, sinne meni. Voidaan laittaa suolaa. Mulla on tämmöistä herbamarea, niin laitetaan sitä silleen sopivasti. Tietysti voi käyttää myös ihan tavallista suolaa, mutta minä laitoin herbamarea. Sitten vähän hämmennellään.
Tietysti hyvä varmistaa, että oikea levy on päällä, mikä nyt sattumoisin oli kyllä oikein laitettu. Sitten minä kaivan täältä sellaisen lisävarusteen kuin kattilan kansi ja kerrankin osui oikean kokoinen kansi käteen ensimmäisellä yrityksellä. Sitten annetaan sille, mä pistän nyt seiskalla poristaa semmosen 20-30 minuuttia, niin katsellaan sitten lisää. No niin, se keitonteko sitten vähän unohtui, kun tossa pyöritin tietokoneella juttuja ja tää on aika kypsää. Nyt on tullut se aika, että lisätään makkarat keittoon. Yhtään naura siinä mulle. Ja sillä lailla. Sitten vielä vähän hämmennellään. Pyöritellään ne makkarat tonne sekasen ja sitten meillä on, kuulkaa, makkarakeitto, voitteko uskoa? Annetaan 5 minuuttia liedellä. Sitten meillä on valmis keitto.